Moi. Nyt aloitan kehumalla oikeusministeri Antti Häkkästä, sillä nimenomaan tällä viikolla annettiin 2 rangaistusten koventamisesitystä, jotka liittyy tähän Häkkäsen ohjelmaan, millä annetaan konnille vähän kovemmat tuomiot. Toinen ministeri Häkkäsen esityksistä koskee sakon muuntorangaistuksen palauttamista. Eli tietyssä tilanteessa, kun konna ei maksa sakkojaan, voi joutua istumaan muutaman päivän vankilaan sakkojen sovittamiseksi. Ja toinen koskee sitä, että paatunutta konnaa, joka ei ole 3 vuoteen tehnyt mitään, ei vankilassa enää pidetä ensikertalaisena, joka siis lyhentää hänen tuomiotaan, vaan 5 vuotta pitää olla ilman rikoksia, jotta pidetään ensikertalaisena. Näistä rikosasioista puheen ollen. Hyvinkääläinen huoltoasemayrittäjä laittoi sinne huoltoaseman pumpuille semmoisen lapun, että jos rosvoot täältä bensaa, sinun nimesi ja kuvasi julkaistaan Facebookissa. No, rosvo tuli, rosvos bensaa, kuva julkaistiin Facebookissa. Mitä tapahtui? No, huoltoasemayrittäjä tietysti joutui oikeuteen ja tuomittiin siitä, että on loukannut tämän rosvon yksityiselämää. Tämä huoltoasemayrittäjä oikeudenkäyntikuluineen, sakkoineen ja rosvolle tietysti maksettavina vahingonkorvauksina, koska rosvolle tuli suru, pusero ja paha mieli, niin tämä huoltoasemayrittäjä joutui maksamaan noin 10 000. Kun taas rosvo sai enemmän vahingonkorvauksia kuin mitä itse joutui rötöksestään maksamaan sakkoja. Onko tämä teistä oikein? No ei ole kyllä minunkaan mielestäni. Tällaista tapahtuu tämän päivän suomalaisessa rikosoikeusjärjestelmässä. Ja saanko mä tulla kuvaankin? Hyvä. Tähän Tiinan viereen. Hyvä. Nyt te pääsette Ben TV:hen. Hyvä. Mihin taas mä pääsen? Mihin toi? Kuopion nuorkauppakamarin Facebook. Loistavaa. Hienoa. Hyvä, ei ole ketään. No niin, toinen asia. Tällä viikolla torstaina hallitus päätti, että se antaa eduskunnalle tiedonannon liittyen tähän irtisanomislakikiistaan. Tällä tavoin haetaan eduskunnan tuki hallituksen tekemisille. Tässä laissa ei ole kyse irtisanomisesta. Mitä? Miten niin ei ole? Tässä laissa on kyse palkkaamisesta. Halutaan alentaa pienten yritysten, pienten yrittäjien palkkaamiskynnystä, jotta yhä useampi saisi töitä, jotta ihmiset olisi mahdollisimman oikeassa paikassa töissä. Torstain illan A-talkissa oli demareiden kansanedustajaehdokas Ovakon pääluottamusmies, joka sanoi, että kun hän on kaikkea muuta yrittänyt, niin nyt on pakko mennä lakkoon, kun ei ne muuten usko. Hetkinen, onko meillä siis niin, että eläkeläiset, jotka haluaa vastustaa eduskunnan tekemisiä, opiskelijat, jotka haluaa olla tyytymättömiä, työttömät, jotka haluaa osoittaa mieltään, ne vaan voi osoittaa mieltään ja toimia politiikassa aktiivisesti omalla ajallaan. Mutta jos sä oot ammattiyhdistysaktiivi, niin sulla onkin 2 ääntä. Toisen sä annat eduskuntavaaleissa ja silloinhan voi käydä niin, että tulee semmoinen hallitus, eduskunta ja hallitus, joka ei täytä sun toiveita ja odotuksia. Niin onneksi sulla, jos sä oot AY-aktiivi, on vielä sitten toinenkin ääni. Eli se ääni, jonka sä annat jossain siellä ammattiyhdistysliiton kokouksessa, jossain valitset siellä elimiä. Ja tää toinen ääni onkin sitten ratkaiseva, että jos ei se hallitus ja eduskunta tee sitä, mitä sä haluut, niin sitten tämä toinen ääni johtaa siihen, että sä voit panna koko Suomen polvilleen ja yrittää tätä kautta pakottaa eduskunnan tahtoosi. Eikä se näin voi olla. Kai me sentään kannatetaan kansanvaltaa eli demokratiaa. Ei muuta. Moikka!